urheilija ja myöskin joukkue kilpailu voitti Kuhmoisten Kuvu. Ja tässä tämän 19-vuotiaiden kilpailun tulokset. Jussi Utriainen maratonille kovaa vauhtia tähtäävä nuorukainen ykkösenä, Tuomo Lehtinen toisena, Jari Matinlauri kolmantena, Mikko Ristimäki, Arno Ristimäen jälkikasvua Turun Veikoista neljäntenä, Mikael Talasjoki viides, Jyrki Niemelä kuudes, Pekka Ronkainen seitsemäs, Ville Helman Oulun Pyrintö kahdeksas. Sitten yhdeksäntenä Tommi Penttilä, kymmenentenä Samuli Tiitinen. Ja siinä näkyvät nimet sitten 16 saakka. Kim Bergdahl oli kilpailussa 14. Hän kuului myöskin näihin ennakkosuosikkeihin. Kyllä, että nämä kaikki 16, mikä näkyy ruudussa, ne on erittäin hyviä lupaavia juoksijoita kaikki. Tässä 19-vuotisessa poissa meillä on todella hyvä taso. Kokonaisuutena voidaan sanoa, että tällä hetkellä poikien puolella näyttää valoisammalta kuin tyttöjen puolella. Vaikka tyttöjen puolella siellä se yksinäinen suuruus Anne-Mari Sandell on. Mutta nyt Jussi Utriaisen haastattelu. Onneksi olkoon Jussi Utriainen Maasto-Suomen mestaruudesta. Tämä taisi ottaa ikäisille pojille melkoisen kovalle tämä reitti tänään. Kiitos. Meillä on kovatasainen porukka tässä 19-vuotiaissa poissa. Ja täysillä mentiin koko ajan ja taso on laaja ja kilpailu on erittäin hyvä. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita sinulla on tässä lähitulevaisuudessa? No mitalli 10 000 metriltä nuorten Euroopan mestaruuskilpailuista. Minkälaista tämä harjoittelu on sinulla viime vuosina ollut? No mulla tuli viime vuonna kilometriä 6480 ja se on 1-3 kertaa päivässä. Ja miten sitten nuorelle kaverille tämä urheilun ja opiskelun yhteenliittäminen sopii? No mä opiskelen Suomen suurimmassa lukiossa Seinäjoella ja lukio on ollut oikein joustava, että kiitos sinne. Ja jos ajatellaan sitten tätä alkavaa kautta, minkälaisia tavoitteita sinulla on, jos ajatellaan sitten eri osa-alueita, maantietä tai maastoa tai sitten ratakilpailuja? No maantiestä mä oon perinteisesti tykännyt eniten. Mut kyllähän se radalla täytyy ajat juosta ja siinä pitäisi 10 000 metriä mennä 29.30. Onnea jatkossa, kiitos. Kiitos. Näin siis Jussi Utriainen ja Seppo Immonen tavoitteet tuntuvat aika kovilta. Hänhän juoksee vielä alle 19-vuotiaiden sarjassa. Kyllä, tavoitteet on kovia. Hän on viimeistä vuotta tässä sarjassa ja on Tuomo Lehtistä vuotta vanhempi, niin kuin myös Mikael Talasjokikin. Mutta kyllä nämä kaikki pojat, niin on todella määrätietoisia ja näistä tulee meille olemaan tulevina vuosina paljon iloa kaikista näistä juoksista. Ja tässä näemme naisten 17-vuotiaiden tyttöjen 17-vuotiaiden ratkaisun. Siellä mestariksi juoksee Tuula Laitinen Vihdin Viestistä. Hän ratkaisi kilpailun komeasti edukseen, juoksee ajan 13.54 ja vilkuttelee iloisena maalissa selkeästi tämän kilpailun voittaneena. Toiseksi 17-vuotiaiden tyttöjen kilpailussa juoksi Minna Myllykoski, kolmas Mari Järvenpää, sitten Riina Tolonen, Kerttu Airila, Niina-Karita Liljedahl, Minna Nummela, Johanna Raja-Aho. Ja tämän tyttöjen kilpailun joukkuekilpailun voitti kenttäurheilijat 58. Tasaisen suorituksen ansiosta siellä Kerttu Airila oli neljäs, Riina Tolonen viides ja Niina-Karita Liljedahl kuudes. Kaikki alkaa olla valmista sitten, voisiko sanoa, tämän iltapäivän päälähtöön. Miehet 4 kilometriä. Kyllä 4 kilometriä on perinteisesti aina päälähtö aliarvioimatta tätä miesten 12, mutta tässä kun on myöskin, ei puhtaasti näitä vitosia kympijuoksia, vaan tässä on myöskin mailereita mukana tuomassa mielenkiintoa. Ja tässä on vaikea etukäteen, nyt varsinkin kun Ville Hautala, en usko, että hän starttaa toiselle matkalle tänään jäi pois, niin ennustaa voittajaa, mutta kyllä katteli Tuomo Lehtisen menoa tuossa äsken, joka oli vielä tukkosta vielä 2-3 viikkoa sitten, niin kyllä jos Kari Sinkkonen on Samuli Vasalla
samanlaista ohjelmaa tehnyt, niin kyllä aika vaikea voitettava Samuli tulee olemaan tässä. Että kyllä melkein ykkössuosikki on, mutta siellä on sitten kyllä paljon muitakin kovia juoksijoita, jotka taistelee mestaruudesta. Voisi tässä vaikka mainita Pasi Mattila, Jari Venäläinen, joka oli 90-luvun alussa, voitti pari kertaa tämän lyhyen matkan. Ville Veikko Sainio, Jukka Savonheimo. Kyllä siellä kovia nimiä riittää. Eikös Hautalan Ville sulle tuossa tokaissut, että hän on niin freesissä kunnossa, että voisi mennä juoksemaan myöskin tämän lyhyemmän matkan? No joo, en tiedä vaikuttiko se, kun Ville juoksi tossut jalassa, että ei ylämäkes ollut oikein pito. Eihän sitä syyttänyt, mutta sanoi, ei saa tässä vaiheessa sitten sitä irti vielä, että voisi juosta jopa vaikka nelosen, että saisi puristusta. Siinä vilahti numero 2, eli viime vuoden kilpailun toinen Pasi Mattila, ja hän avovaimoineen Kirsi Raudan kerää odottaa perheen lisäystä tuossa heinäkuulla. Sinun luettelemisi nimien lisäksi kannattaa poimia vielä täältä sellaisia nimiä kuin numero 11 Matti Ronkainen, 18 Tero Suominen, 23 Risto Tikka, 33 Pasi Laiho, 36 Janne Vilve, 39 Jukka Tammisuo, 41 Timo Kero, 51 Jyrki Ojennus, 56 Juha Kukkamo, 66 olisi Sami Ylihärsilän numero, mutta hän ei varmasti juokse, kun osallistu. Hän ei juokse, että hän on urakkansa tänään tehnyt jo tässä nuorten kisassa. Mutta sen sijaan pitää huomioida erittäin tarkasti numero 94, Santtu Mäkinen. Joo, mulla jäi Santun nimi mainitsematta. Itse kyllä pisti Santun omaan kaksariini vedonlyönnissä. Ja Santtu on kyllä kova, niin kuin Marko Kotilakin juoksee numerolla 100, niin on erittäin kova juoksija. Ja sitten tätä mailerikaartia, 800 metrin juoksijakaartia, Tomi Kankare, Tommi Heinonen ja Mika Maaskola. Heillä on oma sanansa sanottavana tässä juoksussa. Uskon myös. Uskon, että ainakin Mika tulee kummittelemaan tuossa kärkiporukassa. Ja siellähän näette nyt numero 1, Samuli Vasala, 20-vuotias Länsi-Uudenmaan urheilijoita edustava juoksija. Puolustaa tämän matkan Suomen mestaruutta. Viime vuonna tuo Suomen mestaruuden voittaminen oli yllätys. Nyt hän joutuu armotta lähtemään ikään kuin ennakkosuosikin asemasta tähän kilpailuun. Kyllä, hän on kyllä aika pitkään pitänyt kovaa harjoitustahtia yllä, että on mukava nähdä, että mikä hänen herkkyytensä tällä hetkellä on. Mutta on harjoitellut tosi kovaa keväällä vielä. 114 ilmoittautunutta tälle matkalle, joten tässä lähtökiihdytyksessäkin pidetään aika muista sähinää. On saatava hyvät asemat, kun ampaistaan metsään. Kyllä, ei parane jäädä 5-60 huonommalle puolelle, koska se on erittäin työlästä sitten sieltä nousta. Ja tässä Santtu Mäkinen, joka nyt hakee tältä lyhyemmältä matkalta vauhdikasta menestystä. Hänen vierensä asettuu numero 100. Hän oli Marko Kotila, ensimmäistä kautta aikuisten sarjassa juokseva. Viime kaudella voitti 22-vuotiaiden maastomestaruuden. 107 Tomi Kankare. Sitten 109 Tommi Heinonen, 110 Mika Maaskola. Ja Mika Maaskola voitti 2 vuotta sitten Vantaalla tämän matkan maastomestaruuden. Mutta tässä Samuli Vasala, Kari Sinkkosen valmentama nuori lupaava urheilija. Kari Sinkkonenhan aikanaan valmensi Pekka Vasalan olympiavoittajaksi. Samuli Vasala on Pekka Vasalan veljen poika, että kyllä siellä tiukkaa juoksijasukua on. Tässä pitäisi tässä juoksussa olla mukana myöskin Pekka Vasalan poika, numero 12, Antti Vasala, joten kyllä juoksijasuku pysyy juoksuurheilun urheilusta kiinnostuneiden huulilla edelleenkin. Ja sitten mentiin. 114 juoksijaa kiihdyttää yhä kapenevaa väylää pitkin kohti
tuota metsäpolkua. 107 on aika hyvissä asemissa siinä, ja hänhän on Tomi Kankare. 800 metrin juoksijan herkkyydellä juoksee ihan kärkeen itsensä. Aikamoista vilskettä. Myöskin Samuli Vasala kiihdyttää erittäin hyvin tämän alkukiihdytyksen ja ottaa siellä piikkipaikan lähdettäessä metsään. Tosin hän sen sitten joutuu siinä saman tien luovuttamaan, mutta ihan tuossa kahden parhaan joukossa Samuli Vasala metsään ryntää. Siinä on Marko Kotila ja Jukka Savonheimo. Sitten on jompikumpi Kuttamon veljeksistä varmaan neljäs. Jukka Savonheimo oli seitsemäs viime kaudella. Tällä matkalla. Ja varmasti keikkuu kärjessä myöskin tämän päivässä kilpailussa. Siis jos kerrataan vielä tuo Keuruun kärkipää, Samuli Vasala voitti siellä, Pasi Mattila oli toinen, Ville Hautala kolmas, Sami Valtonen neljäs, Jari Venäläinen viides, Ville-Veikko Sainio kuudes, Jukka Savonheimo oli siellä seitsemäs ja Arto Määttä kahdeksas. Tästä kärkikuusikosta puuttuu ainoastaan Sami Valtonen, joka on tällä hetkellä harjoittelemassa vielä Espanjassa ja ei jättää maastot väliin. Niin, ja Ville Hautala, joka juoksi täällä puolella. Ville Hautala tosiaankin, joka juoksi pitemmin. Kärkiryhmässähän tuossa juoksi myöskin Santtu Mäkinen. Hän oli löytänyt oman paikkansa. Vaalea tukka heilahdellen, valkoinen urheilupaita päällä. Santtu Mäkinen tulee siinä. Samuli Vasala, sitten hänen vierellään numero 100, joka on Marko Kotila. Numero 2, Pasi Mattila. Numero 42, hän on Antti Kero. Kankaanpään seudun leiskun juoksija. Numero 36 on Janne Vilve, Kalvitsan urheilijat. Oli voittamassa seuralleen joukkuemestaruutta viime vuonna. Niin, vuonna 1995 siis mestari oli Maaskola, 1994 Sami Alanen ja 1993-1992 vuosina mestarin nimi Jari Venäläinen. Ja Jari Venäläinen on tässäkin juoksussa mukana. Mutta nuoret juoksijat, nuoret hurjapäät, Samuli Vasala, Marko Kotila vauhdittavat tätä juoksua. Santtu Mäkinen juoksee kolmantena, neljäntenä tällä hetkellä Pasi Mattila. Jukka Savonheimo taisi olla siinä viidentenä. Jukka oli siinä joukossa mukana. Vasemmalla siellä numero 7 Jukka Savonheimo. Numero 110 Mika Maaskola on myöskin kärkiryhmässä tukevasti mukana. Numero 6 rinnassa juoksee Ville-Veikko Sainio. Siellä vilkkuu myöskin numero 56 Juha Kukkamo, joka juoksi erinomaisen hallikauden. Hyvän hallikauden juoksivat myöskin Samuli Vasala ja Marko Kotila. Hän toinen voitti 1500 ja toinen 3000 metriä Halli SM:ssä. Ja Santtuhan kävi juoksemassa 3000 metriä myöskin Halli MM-kisoissa Pariisissa. Ja oli aivan vähällä päästä finaaliin. Ei vaan Samuli siis. Anteeksi, Samuli. Joo, ja Santtu juoksi Ruotsin ottelussa erittäin hyvän. Santtu Mäkin hyvän 3000 metriä. Kyllä. Niin, Samuli Vasala tosiaan Pariisissa oli aivan vähällä. Ensimmäinen karsiutuja. Kyllä. Näin ovat Samulit ja Santut mennä sekaisin. Tässä vielä on vähän tämmöistä odottelumakua, että ei ole vielä viimeiset vauhditta koneesta ulos. Tässä on kymmenkunta juoksia, jotka vielä tähän vauhtiin pystyy, mutta eiköhän toinen kierros kun alkaa, niin rupeaa tapahtumaan. Kotila, Vasala, Mäkinen, Mattila, Maaskola, Savonheimo. Siinä kärkiryhmää. Nämä on kaikki juoksijoita, jotka on tässä vuoden sisällä juossut hyviä aikoja kolmosella. Että Savonheimo Jukkakin juoksi elokuussa omaa ennätyksellä 3000 metrillä.
kyllä tämä hyvä 1500-3000 metrin kuntoradalla, niin on edellytys, että pärjää nelosella maastossa. Itse olisin odottanut Santtu Mäkistä pidemmälle matkalle. Mikä hän oli syynä, että hän mahtoi valita tämän lyhyemmän matkan? Ilmeisesti Santtu haluaa vauhdikasta juoksua. Ja tässä vauhti on kuitenkin muutama sekunti kilometrille kovempaa kuin pitkällä matkalla. Ja sieltä tullaan puolimatkaan. Ja nyt on Pasi Mattila siinä piikkipaikalla yhdessä Marko Kotilan kanssa vasemmalla. Keltapaitainen juoksija on Ville-Veikko Sainio. Siinä on kymmenkunta juoksijaa ja sitten parin metrin, muutaman metrin ero. Ja siinä juoksee Juha Nurminen nyt johtaa sitä seuraavaa porukkaa. Tässä tämä 5.52 ensimmäinen kierros, se on, ei ole sen kovempaa vauhtia kuin Harri Hännisellä oli kolmas kierros tässä pitkällä matkalla. Tämä antaa odottaa sitten, että tällä toisella kierroksella juostaan vielä kovaa. Kyllä juostaan kovaa. Kotila, Mattila, Mäkinen, Vasala, siinä nelikko tällä hetkellä. Ja ovatko he hieman pääsemässä eroon? Mika Maaskola juoksee seuraavana, sitten Ville-Veikko Sainio, Jukka Savonheimo. Kyllä tässä 7 juoksijaa vielä voidaan tähän kärkiryhmään laskea. Sitten on muutama metrin ero seuraavaan. Kävisiköhän niin, että se yksi ja ainoa nousu tämän reitin varrella tulee olemaan tämänkin kilpailun ratkaisu? No se on niin lyhyt se nousu, että en mä usko, että siinä vielä ratkaistaan kisaa. Että sen jälkeen on vielä 800 metriä juostavaa matkaa, en usko, että se sen mäkeen ratkaa. Siinä voidaan kyllä lähteä jo vetämään, mutta... Äsken vaikutti, että Savonheimo on tippumassa, mutta nyt hän on tuossa porukassa taas hyvin mukana. Sen sijaan Jari Venäläisellä on vaikeuksia seurata. Ja myöskin Ville-Veikko Sainio on tästä kärkiryhmästä nyt pudonnut pois. Pasi Mattila vetää, sitten Samuli Vasala, Marko Kotila, Santtu Mäkinen, Jukka Savonheimo ja Mika Maaskola. Siellä taustalla nousee venäläisen kantaa Timo Kero. Jari Venäläinen juoksee keltaisessa paidassa numero 5 rinnassaan. Hyvä Marko! Lopussa vai sä jaksas! Hyvä Marko! Hyvä Marko! Jaksas! Hyvä! Elepua on hyvä! Herkän näköinen on myöskin Pasi Mattilan askel tällä hetkellä. Ei mitään vaikeuksia. Kukaan ei kuitenkaan vielä ole alkanut oikein rytistää. Ei ole. Tässä koko ajan seurannut, että tuleeko tästä Vasalla Kotila kamppailu vielä, että Marko on tehnyt aika paljon töitä tässä. Vaikuttaisi siltä, että Jari Venäläinen ei sittenkään pystynyt iskeytymään kärkiryhmään mukaan. Ei pysty. Mattila Kotila siinä edelleenkin kärjessä. Herkän näköisenä Vasala seuraa, myöskin Santtu Mäkinen. Savonheimolla on vaikea saa. Maaskola pysyy mukana. Savonheimo on tipahtanut jotta. Mutta mikä Maaskola kyllä tuntuu kestävän. Maaskola kun pääsee loppusuoralle on erittäin paha voitettava. Jos Mika sinne pääsee. Niin... Ja Mika Maaskolasta on hyvä muistaa, että hänellähän on junioreiden Euroopan mestaruus. Kyllä, 1500. Nytten Samuli, ottako ohjat käsiin? Vaikuttaisi siltä, että hieman tulee nyt lisää vauhtia, mutta Kotila hyvin herkän ja rauhallisen näköisenä siinä vieressä. Mäkinen pysyy mukana, samoin Maaskola ja samoin myöskin Mattila. Tästähän tulee huikea ratkaisu. Pasi Mattilalla on kuitenkin hieman hankaluuksia. Pasilla on vaikeuksia ja myöskin Mikalla rupeaa olemaan vaikeuksia seurata. Vauhti tuntuu kiihtyvän koko ajan. Kyllä. Vasala, Kotila,